Moikka. Tuli tämmöinen näyttö jonkin aikaa sitten jo, mutta tässä on nyt taas kaikennäköistä tapahtunut. Samsungilta tuli kokeiltavaksi tämmöinen Smart Monitor M8. 32-tuumainen 4K-näyttö. HDR löytyy sun muuta. Mutta mielenkiintoisinta tässä on se potentiaalisesti ainakin, että tässä pitäisi olla niin kuin älyominaisuuksia niin kuin itsessään. Näitähän on näitä Smart TV:tä ja muuta toki olemassa ja meilläkin testattu, mutta tämä on niin kuin monitori, tässä ei ole TV-viritintä. Niin katsotaan vähän, mitä täällä paketissa on. Tietojohtoja, HDMI:tä ja kaukosäädin, se on epätyypillistä monitorille. Energiatarra, joka kertoo, että valitettavasti tämä on G-energialuokassa. 40 kilowattituntia per 1000 tuntia. Näillä sähköhinnoilla se alkaa vähän kiinnostaa, että mitä se imailee. Jalusta. Jokin jalustan osa tämäkin. Installation guide. Ja täällä on sitten tämä ruutu, valkoinen on tullut. Tähän on useita eri värejä saatavana. Mutta meille on nyt tullut sitten tämmönen valkoinen. Laitettiin tää kasaan ja ensinnäkin nyt se virhe, että sitä ei pidä ottaa tuota paketista ennen kuin tuo jalan koonnu, koska sitten se pitää niin kuin naamallensa laittaa tuohon. Noin nyt suojattiin se tuossa reunoista, mutta kuitenkin. Ja sanoin äsken, että tää on valkoinen, mutta tää onkin kaksivärinen, että tää reunus on valkoinen ja se tuolla on tuommoinen sinertävä aksenttiraita ja samoin tää jalka on sininen. Tässä nyt vähän hassu mun mielestäni, että noi liittimet on niinku tuolla välissä. Siellä on mikro HDMI ja sitten on kaksi USB-C:tä, jotka varmasti on niinku tämmöisiä Thunderbolt-tyyppisiä ratkaisuja. Ja sitten tuossa välissä, niinku näkyykin huonosti, niin täällä on niinku tämmöinen sauvaohjain. Eli sitä niinku käytetään niinku näin, laitetaan käsi tänne. Ja sitten täältä. Toki monessa, mullakin on semmoinen asuksen näyttö, jossa on niinku täällä ne. Enkä mä tykkää siitäkään hirveästi. Joka kerta mä painan ensin väärää, kun mun pitää jotain tehdä. Että tässä on nyt vähän niinku muotoilun alttarille laitettu tää homma. Tuolla on vaan tommonen pieni joku paneeli, johon oletettavasti syttyy jotain ledejä. Ja täällä tosiaan on tää paketillinen iloa. Niin tämähän on aika iso muuntaja, joka on tässä näin. Ja siihen tulee toi sitten ihan tommonen radiokaapeli. Tässä ei ole mitään varsinaisia pehmuset tassuja, vaan se vaan on sitten tollaan. Ja täällä on sitten täällä on virtajohto ja toi HDMI, mikro HDMI kaapeli. En ole nyt ihan hirveen fani tolle mikro HDMIlle, koska se käytännössä rajaa sitten sen siihen, että se piuha, jota sä käytät tämän kanssa, niin se on se tämän mittainen. Tai sitten nostat toisen ja tämä liitin ei ole mun mielestä, tämä muistuttaa mikro USBtä ja se ei ole kehu. Ja mitäs täällä sitten on? No siellä on tosiaan kaukosäädin. Siellä on tämmöinen perus liuskat ja näyttää aika pitkälti Android TV:n kaukosäätimeltä. Ja Netflix-nappulaa ja Disney Plus-nappulaa ja Prime Video-nappulaa. Sitten mikäli ne tämä, onkohan tämä, joo,
Tämä on webcami. Ja se tulee sitten tonne jotenkin. Täällä ylhäällä on mun mielestä liitin, mihin tää tulee. Kerrotaanko täällä? Ei nyt suoranaisesti kerrota, mutta vahvasti tämä nyt siihen viittaisi, että tämä tulisi jotenkin Slimfit Cam. Ehkä tämä meille selkiää kohta. Ja sitten on USB-C piuha. Okei. Asennellaan nämä. Haetaan joku kone. Ei kun täällä on vielä tämmönen dongle, joka kääntää niinku ton... mielenkiintoista. Täällä on tämmönen niinku USB-C-kulma, joka tekee sitä tommosen... Juu, se tulee tähän. No niin, nyt tää alkaa selvitä. Ja tää tulee sitten, ja toi menee toi kolo tohon noin. Mä ajattelin, että sen on pakko tulla jotenkin tähän näin. Naps. Nyt on sitten sieltä Sauronin silmä. Ja se tota, tässä on näköjään tämmönen hattukin, että se voi sitten laittaa tuohon päälle ja sitten tota, noin 3 päivässä hukata sen sitten, jonka jälkeen se sitten teipataan. Mut joo, mä haen vaikka tietämyskoneen tähän, niin kokeillaan kytkeä. Niin siis tämä asia. Tässä luki hyvin tarkkaan, että poista tästä muuntajasta tämmönen suojateippi ennen kuin otat sen käyttöön. Ymmärrän sen. No toisaalta, miksi se piti laittaa siihen, jos se pitää heti poistaa? Ilmeisesti sen takia, että ei niin kuin naarmuunut. Mutta sitten kun se voisi olla vielä semmoinen, että se on niin kuin mahdollista poistaa. Tämä on nyt 3 kappaletta irronnut tästä. Että niin kuin yhdestä kulmasta se lähti, kunnes se meni tuohon yhteen kohtaan ja sitten se olikin poikki siitä ja katkesi. Sitten niin kuin koitat kyynäreunalla sitä, että saatiin sitä vähän matkaa menemään. Sitten se meinasi katketa tuossa kohtaa. Ja nyt se on, niin kuin, nyt se on tuossa tuon kulman ympärillä niin, että pitää niin kuin repiä vielä yksi kohta kerrallaan tämä näin. Eli jos on niin kuin tarkoitus olla pelkästään suojakuori ja on tarkoitus, että kuluttajat ottaa sen pois siitä, niin se voisi toki kyllä olla niin, että se irtoaisi, eikä olisi näin hankala. Jes, meillä on nyt tässä tämä käyttöönotto. Ja kaikenlaista sanotaan, mutta ei sanota tuolla. Haluan kaukosäätimen. Tämähän on sillä tavalla tehty, että tämä on jollain tavalla naimisissa niin kuin tuohon Samsungin älypuhelimiinkin, mutta niitä ei nyt ole tässä, joten tota noin, niin tehdään tällä tavoin. Noin, sitten päästään hyväksymään. Ja paitsi, että mä olen lukenut kaiken, niin mä myös ymmärrän kaiken. Ja sitten alkaa päivitykset, perushommaa. Tässä vaiheessa voimme ihastella tätä kuvaa. Se näyttää kohtuulliselta. Nyt mä oon liian korkealla arvioidakseni tätä niin kuin realistisesti, mutta... Ja kun mä en tiedä, pitäisikö tämän kuvan olla tummempi laidolta vai ei, niin en kommentoi nyt siihen. Ja muutenkin on sen sortin puusilmä, ettei mun kuvanlaatuarvioihin niin kannata muuten luottaa muuta kuin se, niin kuin, että näkyykö se kuva. Tämä oli ihan odotettavissa, että näin tässä käy, että kun tämän heti laitat päälle, niin sitten se tota... Alkaa sillä, että tulee päivityksiä ja myös pilipalimusiikkia tulee. Miten tämä niin kuin toimii? Ja nämä onkin jännät, koska mä luulin ensin, että nämä on vain nappulat, mutta nämä on ylös alas molemmissa. Tämä on niin kuin vola. Smart-näyttöin kaiutin. Teit isäin astumaan. Kiva idea tavallaan.
tavallaan mua vähän huolestuttaa, kuinka pitkään nämä kestää. Jotenkin mulla on sellainen kutina, että tämä saattaa olla ensimmäinen asia, mikä tästä rikkoutuu, ja sitten tuleekin ikävä näitä perinteisiä nappuloita, mutta ihan mukava käyttää. Ja nyt meidän pitäisi 5 minuuttia nauttia sitten tästä. Sillä välin katson, että joo, mä laitoin kokeeksi tämän vanhan läppärini kiinni tähän tuolla USB-C-johdolla ja se ainakin lataa sitä. Ja se myös varmaan selittää, että miksi toi on noin möhkö toi muuntaja, että tässä on power delivery, että pystyy läppäriä käyttämään. Ja toikin on reilu neljä vuotta vanha läppäri, niin sekin pystyy tuosta lataan, sen lisäksi siinä on varsinainen muuntajaportti tuossa ja sitten se vielä pystyy sillä lailla neuvottelemaan, että se sitten jättää latauksen pois, jos virtaa tulee vähemmän tai hidastaa, mutta näyttää sitten ihan normaalisti tuossa toimii, että ihan hyvin sieltä tulee virtaa. Toihan on silleen kätevä, mutta pakko sanoa, että aika nafti piuha on tämäkin, jos ajatellaan, tämä on kuitenkin 32-tuumainen, niin suht lähellä pitää olla, niin ei sitä konetta voi kauhean pitkälle laittaa sitäkään. Tosiaan hintavahan tämä on. 850 euroa halutaan, eli sillä on jo lupa odottaakin jotain ja selvästi näkyy, että on tässä niin kuin panostettu silleen semmoiseen niin kuin kuluttajaryhmään, joka on kykenevä sen maksamaan ja sitten vielä haluaa sen maksaa tämmöisestä niin kuin, vähän tämmöisestä design-jutusta. Me ei oltu oikein yksimielisiä siitä, onko tämä meidän mielestä kaunis vai ei, mutta saatan kuvitella, että tämä vetää joitakin puoleensa tällä estetiikallaan. Tässä on korkeussäätö löytyy, mutta kääntää ei voi muuten kuin liikuttamalla tuota jalkaa. Tällä ei pikkiriikkisen kallistuu, mutta ei voi sanoa, että mainittavasti. Et säädöt on aika niukat. Se on vähän niin kuin säädetty kerralla. Mutta niin. Ja sitten tämä kameratoteutus on kyllä tosi mielenkiintoinen. Pitää nyt palata vielä siihen, että tosiaan että tuolla on niin kuin, tuolla on portti ja sitten pannaan siihen tänne vastaportti, joka kääntää sen pystyyn ja sitten työnnetään tämä tähän ja tässä sitten päällä on tämä kamera. Niin jotenkin vaan, että ei sitten tullut niin kuin mieleen mitään tapaa, miten olisi voinut vähän vaikeammin tehdä. Mutta se hyvä puoli, kun on magneetit, niin se napsahtaa tuohon paikalleensa. Mutta tosiaan se, mikä nyt tässä nyt, vaikka tässä on kone kiinni tällä hetkellä, niin se, mikä nyt pitäisi olla se pointti tässä näytössä, on juuri se, että täällä pystyy tekemään niinku asioita ilman tietokonetta. Että pystyy niinku muodostamaan yhteyden koneeseen etänä verkon yli ja sitten käyttämään kaiken maailman appeja. Ja tulee ehkä semmoinen fiilis, että on tullut niinku ajatus, että otetaan niinku Smart TVn sisikalut ja sitten otetaan niin kuin monitorin paneeli ja sitten tiputetaan se viritin tosiaan pois ja sitten saadaan tämmöinen. Selvästikään ei tavoitella niin kuin semmoista yleisöä, jolla on hirveästi kytkettäviä laitteita, koska niin kuin kaksi USB-C:tä ja micro HDMI, niin ne ei ole kyllä hyvät liitännät, että ne on ihan aivan niin minimi käytännössä. Mutta ehkä me kohta päästään sitten kiinni siihen, tai tarkalleen ottaen 30 sekunnin kuluttua, tosin tämä on vasta tämä lataus, että miten se sitten käytännössä pelaa. Mutta Appleenkin luvataan, että pitäisi AirPlay toimia, eli siellä pystyisi kastaamaan sitten samalla tavalla. Tämä on kyllä niin 2020 lukua, että mitään semmoista et oikein pysty enää ostamaan, mikä ei pidä heti päivittää, kun tuot sen kotiin. Että alkaen niin kuin peliohjaimista. Se tuntui hassulta ekan kerran, kun se oli Xbox Series X, ei kun Xbox One, jossa niin tuli, että ohjaimeen on päivitys ja sitten se piti ladata. Ja nythän niin kuin Pleikka Vitosen ohjain on käynnistynyt uudestaan monta kertaa ja asennettu sitä sun tätä, että sitä ei enää edes ihmettele. No niin, ja nyt sitten. Okei, sitten on pakotus Samsung-tiliin, mutta sitä mä en kyllä halua. Miten mä pääsen tuonne ohitukseen? Tässähän ei tosiaan ole. Joo,
ei ole tosiaan mitään. No niin, tuolta sen pääsi. No niin. Hyvä. Ei ole kosketusnäyttöä, vaikka se ehkä houkuttelisi siihen, ei ole syytä mennä läppimään. Joo, ja sinne voisi sitten. Ääni ja äänen voimakkuus optimoida analysoimalla katseluympäristön ja nykyinen sisältö. Mitäs tää? Okei, siinä on niinku mikki ja sitten se. Eräs myös niin kuin ominaisuus, mitä mainostettiin tässä, eikä tietysti ainoana näyttönä, niin vähän huvitti se, että joo, että niin kuin tämmöinen pelitila 21:9, että se on niin kuin nyt myös tukena, niin siis se, että niin kuin otetaan molemmilta reunalta sururaidat ja sitten sä niin kuin näet enemmän siinä samalla tilalla. Mä ymmärrän sen toki sillä, että kun tämä on iso näyttö, niin voi katsoa sitten lähempää ja ottaa vähemmän. Ke. Joo. Okei, ilmainen te. Okei, täältä tulee tämmöisiä televisiokanavia. Se. Selvä. Tämmöinen täällä nyt sitten on. Otetaan tästä joku copyright match vaikka. Mielellään sillä, että video mykistetään, niin sit se on sillä lailla mukava. Mä painoin homea ja nyt se lataa. No niin, hyvä. Ja tää on nyt sitten, niin kuin arvelinkin, niin täällä on tämmöset Äly TV ja Android TV:ltähän tää nyt vahvasti näyttää. Mutta ilmeisesti jonkinnäköinen oma tilinsä, että tää ei nyt sitten kuitenkaan ihan täysin oo. Joo, tuolta. Ja siellä nyt mennään siellä sitä. Saanko mä multi-view? Valitse tämän näytön sisältö. Okei. Toi varmaankin blurrataan nyt sitten taas, mitä tuolla on, mutta siellä nyt on näköjään tämän näyttö, taas desktopi sinne ja sitten katsotaan. Jos me saadaan joo extend tuosta päälle, niin meneekö sitten joo, sinne tulee nyt toinen näyttö, ja siis picture in picture. Aivan ok. Okei, poistu. Aina hauska, kun on kaksi tuommoista niin kuin vähän samalta tarkoittavaa asiaa, niin vaikeampi ymmärtää. Okei, nyt meillä on tämä kuva tässä. Tässä tosiaan sanotaan olevan HDR10 tuki. Nyt mun pitää ottaa tuosta tuolia istua ihan, että mä näen, että mitä toi noin värit näyttää. Noin niin kuin, ja ihan kuten sanottu, niin olen puusilmä. Sen takia en edes yritä arvioida, mitä Mutta aika paljon vaaleampi se nyt ainakin on kuin tää läppärin näyttö, mikä tietysti on. Ei kerro mitään, mutta ei mulla nyt tule tästä huippu-hifi-kokemusta. Mikähän siellä on tarkkuutena nyt? Katsotaas, mihin mun hiireni meni. Tämä on niin kuin toisinpäin, okei. Aina tämä kursorin etsintä on se tuolla. Noniin. Joo, 4K se on. Näin, ja tässä nyt ei, ootas nyt, ja Windows HD Color, no se nyt ei ole oikein ratkaiseva, mutta otetaan siihen nyt jotain. No, onko se vähän vinossa vai kuvittelenko mä?
En kuvitellut, se oli vähän. Mutta se on näyttö. Ja nyt sitten jos me painetaan, niin eli nyt tähän saa sitten yhdistettyä Windows-tietokoneen, Macin tai sitten tämmöisellä Samsung DeX-setillä. Sitten voi myös Microsoft 365, eli käytännössähän se ajaa semmoista pientä appiversioa siitä sitten selaimella, mikä on ihan sinällään fiksu. Valitettavasti meillä vaan ei ole Microsoft 365, vaan Google Workspace. Mutta miten tämä nyt sitten käytännössä tehdään? Kokeillaan. Jos mä otan tän nyt irti, näin, ja sitten mä menen hakemaan tuolta ton sovelluksen. Nyt meillä on tämä Easy Connection to Screen tässä. Ja hyväksyn aivan hulluna kaiken. Ja nyt mun pitää sitten tehdä tähän Samsung-tili, että mä pääsen tonne ja tonne. Joten toinen taidepaussi. Sivuhuomautuksena yritin kirjautua Googlella tähän Google-autentikaattorilla, niin se sanoi, että tämä sovellus ei ole turvallinen. Eikä se antanut mun tehdä sitä. Mutta muuten hyvä. Joten tehdään sitten vaan Hupi Gmaililla. Näin. Nyt meillä on tili. Ja nyt sitten pitää kirjautua tähänkin. Ja sitten me päästään. Tällä tilillä voisi myös näköjään, että manuaalisesti, jos olisi Windows 10 Pro, no tässä on, mutta voisi mennä niin kuin sen kautta, mutta ja sitten olisi myös mahdollista käyttää niin kuin näytön jakoa langattomasti, mutta kokeillaan nyt tätä helppo settiä. Joo. Sitten mun pitää kirjautua tänne. Nyt ollaan sitten täällä. Ja onnistuskohan nyt sitten tämä temppu. Jaha, nyt pitäisi ottaa PIN-koodi. Eipä nyt rekisteröidä tätä. Liitä ulkoinen laite USB-C-porttiin. Mutta kun en mä nyt halua tehdä sitä, vaan mä haluan nyt sinne verkko. Joo, eli se valitaan niinku tosta. Ja nyt mä haluan sitten tänne. Joo. Palaa Workspace-sovelluksen alkunäyttöön. No niin, nyt se näkyy tossa. Eli kun tää on odotellut täällä, niin sitten mä painan tosta. Ja nyt ehkä tapahtuu jotain. Skadaim. Ja nyt se varoittaa tuolla sitten, että se on niin kuin, se jakaa sinne sitä näyttöä ja kyllähän tässä niin kuin laitetaan rinnakkain, niin näette, että miten toi tuleehan se perässä toi, mutta jos me nyt avataan tuolta sitten vaikka niin katsotaan, miltä vaikka YouTube video näyttää, niin äänetkin tulee tuolta. Otetaan noin. Niin onhan siinä niin kuin näkyy selvästi niin kuin tuossa videokuvassakin tuommoista ripleä, mutta jos mun niin kuin pitäisi esittää tässä nyt jotakin vaikka niin kuin tälläi näppärästi presentoida, niin kyllähän se onnistuisi. Ei siinä mitään. Eikä tämä nyt ollut niin kuin ylivoimaisen vaikeeta. Jos olisi ollut se Samsung-tili valmiiksi, niin se olisi ihan hyvin käynyt. Ihan jännä ominaisuus. Ja tosiaan sit se, että tämä osaa myös kirjautua siihen Windows Pro-hon niin kuin sillai, niillä käyttäjätunnuksilla, niin ihan näpsäkkä. Ja siihenhän tämä perustuu, että tämä on niin kuin tietokone, joka nyt sitten
on täällä sisällä yksinkertainen mobiilipääte ja sillä sitten tätä operoidaan. Et sinällään ihan jännä ominaisuus, mutta en näe, että mitenkä tämä nyt mullistaisi mun elämääni, että kun kuitenkin piuhan saa tästä ja näin, mutta se voi se olla, mä näen, että se voi olla jollekin lisäpointti. Mutta niin kuin semmoiseen varsinaiseen käyttöön, okei. Joo, ei me nyt. Nyt tästä olikin hämy, kun tämä UI tulee tähän päälle, että pitää käyttää tätä eikä tota. Niin toi teksti on niin huonolaatusta tämän jaon kautta, koska se on pakattua, että tällä ei voi niin kuin kirjoittaa, siis voi, mutta minä en ainakaan haluaisi kirjoittaa, kun noi menee niin kirjaimet kiinni toisiinsa. Ja tosiaan toi videon laatu nyt on mitä on. Meillä on ihan hyvä wifi-verkko tässä, mutta mä en muista, onko tässä ei tarvitse wifi-kutosta olla tässä koneessa, mä en tiedä, onko tässä telkkarissakaan, mutta muuten ihan hyvä Netgearin verkkosysteemi, että sen puolesta. Ja näin. Tässä on nyt asioita, ja tietenkään tämmöisen kokemuksen perusteella mä en mielelläni anna mitään tähtiä, mutta mä lueskelin, että mitä porukka tästä verkossa on, niin kuin asiakkaat sanoo, niin tätä valitettiin, mikä nyt meillekin tuli aivan ilmeiseksi, että näitä liitäntöjä on aika vähän, ja sitten se, että mun mielestä ne on hankalassa paikkaa, tämä ruutuvalikko täällä ei ole kauhean kätevä, että ei kannata hukata tätä kaukosäädintä, toi on niin kuin lähinnä hätävara. Ja sitten se, että sitten valitettiin tätä vähän lägiseksi tätä, mikä on ehkä helppo uskoakin, koska siinä aina kestää pikkusen, toki se kestää niillä muillakin telkkareilla. Eli kyllä tämä on niin kuin oma subsettinsä tästä, ei tämä ole suoraan Android, vaan tämä on Samsungin oma systeemi. Ja se nyt tietysti kertoo, että näitä ei ihan kauheasti ole näitä sovelluksia täällä. Mutta on täällä nyt varmaan ne tärkeimmät. Siis lähinnähän porukkaa tietysti kiinnostaa nämä erilaiset striimauspalvelut. Ja ne onnistuu. Siellä näköjään ihania Flappy Bird-kopioita myös. Eli vähän tämmönen Mom, I want App Store, we have App Store at home -tyyppinen ratkaisu. Stadia. Se olisi täällä, että ei siinä mitään. Ja tässä on nyt tämä webbikamera. Kuvattuna videot siis Windowsin kamera-appilla. Tää näyttää sinällään niin kuin kuvana ihan asialliselta, kun vertaisin vaikka nyt tähän HP vanhaan, eli sujuu varmasti videoneuvottelut tämän perusteella, ja ehkä se tulee jonkun ääninäytekin samalla. Kuuntelin ihan nopeasti tuosta kaiuttimia, ja ne on ihan ok, eihän ne mitään hifitoistoa edustajia, varsinkin kun tosiaan kaiuttimet ei ole niin kuin suunnattu tänne päin, mutta on ne niin kuin yli monitoritason, kun vertaa vaikka siihen, mitä joku tuommoinen Asus-monitori toistaa, että se on vähän niin kuin sellainen tarkkailukaiutin, että kilahdukset tulee läpi, niin tuosta nyt voi tausta niin kuin videoa kuunnella, niin kuin tietysti pitääkin, koska tämä on myös niin kuin televisio, että ihan ok äänentoisto, mutta tietenkin niin kuin kotiteatteri on kotiteatteri ja televisio on televisio. Tämä on lähempänä jälkimmäistä. Mut joo, real talk, niin näenkö mä, mikä pointti tässä voi olla? Näen. Maksaisinko minä tästä 850 euroa? No en maksaisi, mutta tämä selvästikään ei ole, tämä ei ole niinku mulle. Tässä on tehty tämmöisiä myönnytyksiä vähän hassuihin juttuihin, minkä takia minusta tuntuu jotenkin, että tämä on niin kuin Apple-laitteille tarkoitettu näyttö. Ja sitten taas kun alkaa tehdä sitä, niin sitten joutuu kilpailemaan Applen kanssa ja sitten ne voittaa siinä pelissä kyllä. Mutta idea on ehkä jännempi kuin toteutus, että miksipä ei olisi niin kuin tämmöinen pääte vaan tähän systeemiin.
mutta toi ainakin nyt tuolla kokeilulla, tällä Easy Screen Sharing -jutulla, niin se kuvanlaatu jättää toivomisen varaa niin, että ei sitä missään tapauksessa katselisi koko päivää, joten kyllä se niinku piuhahommiksi menee. Mutta se on kätsä, että tämä lataa läppärin tästä näin, siitä pisteet ja näin. Eli jos tiedät tarkkaan, että sulla on yksi kone, mitä sä haluat käyttää, tai korkeittaa kaksi, niin joo, mutta jotenkin tulee semmoinen tunne, että tämä kumminkin on jollain tavalla nyt niin kuin vähän ongelmallisesti positioitu laite. Ja niin kuin sanottu, niin mä en rupea kuvanlaatua sen kummemmin arvostelemaan. Se ei tehnyt minuun semmoista vaikutusta, että vau. Toisaalta se ei tehnyt semmoista vaikutusta, että yök en syö. Joten niin päätämme, että se on ihan ok. Uskon, että jos graafiseen työhön haet näyttöön, niin silloin kriteerit on tarkemmat ja näin, mutta sitten taas niin kuin toi HDR-peleissä ja näin, ihan jepa. Pelien kannalta on se taas vähän huonompi se, että on tosiaan vain yksi liitin, mutta niin. Eli en nyt sano juuta enkä jaata siitä, tuntuu, että tämä ei ole mulle tämä näyttö. Mä en ihan varmaan ole, kenelle se on, mutta mielenkiintoinen konsepti, sanotaan sen verran.